ATS on Neuvostoliitossa valmistettu keskiraskas telaketjulla liikkuva tykinvetäjä. Suomi hankki 60-luvulla näitä työjuhtia uusiessaan raskasta tykistökalustoaan. Kävimme Pornaisissa pienellä koeajolla tällä sympaattisen näköisellä kulkupelillä. Tämä ei ole sponsoroitu video, mutta MilSafarit tarjosi taas tilaisuuden koeajaa muutamaa kiinnostavaa ajoneuvoa. Osa videon kuvitusmateriaalista liittyy Museo Militarian ja Tykkimiehet ry:n Kylmän sodan tykkimiehet -hankkeeseen. Yleisesti ottaen armeijakalustosta puhuttaessa huomio kiinnittyy panssarivaunuihin, tykkeihin ja muuhun taisteluvälineistöön. Taustalla toimivat logistiikan työkalut jäävät helposti ilman ansaitsemaansa huomiota. ATS on mielenkiintoinen esimerkki tietyn aikakauden työkoneesta. Telatraktorien kaltaiset vetäjät syrjäyttivät hevoset, mutta ovat sittemmin lähes poistuneet käytöstä. Nykyään samat tehtävät hoidetaan maastokuorma-autoilla ja monipuolisemmilla työkoneilla. Tykinvetäjän perusidea on yksinkertainen. Se kykenee hinaamaan maastossakin raskaan tykin tuliasemaan ja mahdollisesti kuskaa samalla miehistön varusteineen ja tarvikkeineen. Neuvostoliitossa alettiin sodan jälkeen suunnittelemaan uutta työkonetta tykistön tarpeisiin. T-23 Salensin kaltaiset vetäjät olivat osoittautuneet oikein käyttökelpoiseksi ja saatujen oppien pohjalta suunnittelevat jotakin isompaa ja tehokkaampaa. ATS edusti 1950-luvulla uuden sukupolven telatraktoria. Iso ero edeltäjiin oli, että ATS suunniteltiin suoraan sotilaskäyttöön, ei pelkkä maatalouskoneen muunnos. ATS on karkeasti käännettynä lyhenne sanoista keskiraskas tykistötraktori. Teknisesti se ei kuitenkaan ole traktori, vaan ennemminkin vetäjä. Siitä puuttuu traktorille tyypillinen voiman ulosotto, johon voisi kytkeä hinattavia työkoneita. ATS on suunniteltu vain ja ainoastaan hinaamaan raskaita kuormia maastossa. Ainoa varsinainen lisälaite on motorisoitu vinssi, jossa on kuulemma voimaa vetää vaikka kivitaloperustuksiltaan. ATS oli tuotannossa 1955–1962, jonka jälkeen sen tilalle tuli tehokkaampi ATS-59. ATS on Itäblokin sotilasajoneuvoksi jopa tilava. Ohjaamohytissä on istuimet 1+6 ja ulkona lavalla 10 istuinpaikkaa lisää. Aikalaiseksi sen maastoliikkuvuutta raskaan kuorman kanssa pidettiin erinomaisena. ATS on panssaroimaton ja aseistamaton. Periaatteessa kattoluukkuun voisi asentaa konekiväärin, mutta ilman panssarointia se olisi vaarallinen paikka ammuskella ketään. Koosta, metelistä ja savun määrästä voi päätellä, että taloudellisuus ei ole tämän kulkuneuvon varsinainen myyntivaltti. Dieseliä menee helposti sellaiset 150 litraa satasella. Ajoneuvon suurimpana heikkoutena pidettiin hidasta maantieliikkuvuutta ja käyttökustannuksia. ATS ei ollut tarkoitettu maantieajoon.
telaketjut rouhivat maantien pinnan rikki ja kova maantie tärisytti ATS:n huoltokuntoon. Iso osa Suomen kenttätykistöstä liikkui sotien jälkeenkin hevosvaljakoilla. Köyhässä maatalousvaltaisessa maassa hevonen oli tuttu ja toimiva työjuhta, mutta kaikille oli selvää, että bensiini ja diesel oli jo syrjäyttänyt kauramoottorin. Suomi osti 1960-luvulla Neuvostoliitosta raskaita 130 K54 kanunoita ylijohdon tykistöksi. Yli 7 tonnin painoista tykkiä ei siirretty maastossa hevosvaljakolla tai sota-aikaisilla vetäjillä. Raskas tykki vaati raskaan vetäjän. Asekauppojen yhteydessä hankittiin myös ATS-telatraktoreita. Mielenkiintoista sinänsä, niin Neuvostoliitto oli varsin innokas myymään näitä vetäjiä. Tykkikauppoja vatvottiin vuosia ja ensimmäinen erä 130 K54 tykkejä ostettiin Suomeen vasta 1962. Niiden vetäjiksi tarkoitettuja ATS:ia saatiin käyttöön jo kesällä 1960. Suomi osti 1960 ja 63 välillä 50 ATS-tykinvetäjää. 1965 hankittiin vielä 20 kappaletta uudempaa ATS-59-mallia. Puolustusvoimat olisi halunnut vetäjäksi mieluummin raskaita maastokuorma-autoja ja esittivät ruotsalaisten Volvojen hankkimista. Mutta 60-luvulla länsikaluston hankintahinta ylitti poliitikkojen maksuhalukkuuden. ATS oli kuitenkin varsin hyvä työkalu siihen käyttöön, mihin se oli tarkoitettu: vetämään maastossa raskaita asioita. Mutta mitään muuta järkevää käyttöä sille oli vaikea keksiä. Maantieajoon se oli auttamattoman hidas ja telaketjut rouhi tienpinnan rikki. ATS vaati paljon huoltoa ja polttoainekulut olivat isot. Suomen käytössä olleista tykistön vetovälineistä ATS oli ylivoimaisesti maastokelpoisin, kallein ylläpitää ja hitain. Telatraktorien käyttö väheni, kun riviin alettiin saamaan raskaita maastokuorma-autoja. Pyöräajoneuvot eivät pärjää maastossa telaketjuille, mutta tykin vetäminen tuliasemaan ei pääsääntöisesti edellytä mitään offroad-safaria. Riittää, kun pääsi kohtuullisesti pellolla tai metsikössä kulkemaan. Puolustusvoimat supisti ATS:ien määrää hiljalleen. 1980-luvun lopulla oli enää jäljellä muutama erikoiskäyttöön varattu vetäjä. Viimeinenkin poistettiin kirjanpidosta 2000-luvun alussa. Koeajolla startattiin telatraktori käyttäen paineilmaa. Oli todella kiinnostava nähdä, miten se käytännössä tapahtuu. Kompuralla täytettiin painepullo, jolla sitten lyötiin kone käyntiin. Monissa isoissa neuvostodieseleissä on paineen ilmanjakopumppu, joka jakaa ilmaa aina sen männän päälle, joka on menossa alas. Sillä voi antaa myös moottorille alkustartin. ATS:ssäkin on sama toiminto, siitä vain puuttuu kompressori, joka täyttäisi painepullon. T-55 panssarivaunussa on oma korkeapainekompura, joka täyttää pullot koneen käydessä. ATS käynnistyi 15 asteen pakkasessa ongelmitta, kuten neuvostovehkeltä voi edellyttääkin, mutta osaamista se vaati.
V12 dieselmoottori piti esilämmittää ja startti piti suorittaa täsmälleen oikein. '50-luvun telaketjuvehkeeksi tämä oli helpompi ajettava kuin ennakkoon odotin. Hallintalaitteet olivat karkeat, mutta kuitenkin riittävän selkeät ja yksinkertaiset. Ajajan istuma-asento on vähän erikoinen, mutta ei mitenkään epämukava. Sauvaohjaus vaatii vähän voimaa, mutta sen oppi kokeilemalla varsin nopeasti. Polkimet ja manuaalivaihteet toimivat samoin kuin henkilöautossa. Matkustamomukavuudesta ei kyllä oikein voi puhua. Meteli on karmea ja kun madellaan 20 kilometriä tunnissa nopeudella, niin edes pakokaasupilvi ei jää kunnolla taakse, vaan tunkee ohjaamoon. Ohjaamo on tosi korkealla, mutta tähän ei ole vaivauduttu rakentamaan edes mitään askelmia. Itselle tämä oli kyllä mieleenpainuvin kulkupeli, mitä olen ikinä ajanut. Tästä puuttuu kaikki taisteluajoneuvojen meriaseksikkyys, mutta tämä oli erilaisin ajoneuvo, minkä puikossa olen koskaan ollut. Pelkästään kyydissä istuminen herätti sielusta sellaisen haaveilevan pikkupojan. Jos ajajalla on oikein vilkas mielikuvitus, niin voi vaikka kuvitella tämän olevan joku ATST-kävelijän edeltäjä. Jos tällainen sympaattisen näköinen, iso, savuttava ja meluisa kylmän sodan työkalu kiinnostaa, niin suosittelen lämpimästi koeajoa.